No niin, ja tervetuloa videon pariin. Noin. Eli siellä on nyt 2 desiä vettä. Sitten. Joo. Kyllä. Tää. Tänne liukenee. Hei. Mene! Osos. Noin. Vähän tulee sotkua, mutta ei sitä ihan haittaa. Sillä mennään jauhoja. Ei. Tuo oli hyvä aika ottaa kello. Hei! Dodi! No.
joo. Ja pitää... Tämän pitää antaa olla jotain... Mitä mä en... Sanoin sinne, että joku muu. Puoli tunti tämän Joo, nyt on voitaisiin katsoa video. No niin, tervetuloa. Nyt paistamme jauhen lihan. Joo. Tän pilkomme sipulia pitsaan. Itse rakastan raakaa sipulia pitsas.
Nanni ja tervetuloa videon loppuosaan. Nyt tässä on se ja te voitais alkaa tekemään. Siellä on täytteet. Ah.
mä kuvaan tämän pitsan ja mä teen tuon toisen ja näin. No niin, perkele. No, tekeekö tälleen? No ei kyllä, tällä paljon tee, mutta Mm.